tv uutiset salatut elämät Pihlajakadulla kadulla tapahtuu salkkareiden viikonjaksot ennakkoon siimodessa tälläkin viikolla katson lisää juoni paljastukset julki salkkarit kaksikko löytää kid napatun Sapriinan kuolin ilmoituksen. Vihje johdattaa hautapaikalle. Kurkkaa salkkareiden meneillään olevan viikkoon. Ensi viikolla salatuissa elämissä nähdään jälleen jännittäviä juonenkäänteitä. Ensi viikolla salatuissa elämissä Eva havahtuu salaa, kun kuulee että Linda on viettänyt paljon aikaa töissä ja on ollut yötäkin poissa. Evan epäilyt Lindan suhteen kasvavat, kun hän näkee Lindan ja Mikin hymyileväisinä yhdessä. Noel ja Elina ajautuvat suudelmaan, mutta Elina keskeyttää. Suudelman ja lähtee. Sampo tuskastuu, kun ei keksi mitään keinoa Saprinan pelastamiseksi. Sampo saa toiveen kipinän, kun aino arvelee, että Saprinan kuolinilmoitukseen on opotettu vihje. Tämän löytöpaikasta Aino ja Sampo äimistyvät, kun kirjoittavat Saprinan Synnyin ja kuolin ajan verkko selaimeen. Sampo ja Aino hämmästyvät, kun vihjeet vievät heidät hylätylle yläasteelle. Ismo pettyy, kun Kalle ja Ressu vihoittelevat hänelle edelleen. Ismo lähtee kunnarin kanssa. Saunomaan ja tilittää syyllisyyttään, mutta saa kunnarin avulla hieman toivoa. Ismo pettyy, kun Kalle ja Ressu eivät ole valmiita sovintoon. Hän häkeltyy, palaa kotiin. Sampo ja Aino rientävät koulun takapihalle ja ahdistuvat nähdessään maan olevan myllätty puun luona. Sisarukset päättelevät Sabrinan olevan haudattu sinne. Aaro valittelee Lindalle, kun ei ole kuullut Daaliasta mitään. Linda kannustaa isäänsä ja uskoo, että Daalia kaipaa nyt rauhaa. Kalle alkaa pohtia edes menneiden. Sannin ja Talen asunnon vuokraamista isänsä kannustamana. Linda keksii tuoda paikalle Mikin, joka etsii asuntoa perheelleen. Kalle ei kuitenkaan innostu ajatuksesta. Susu ja Miki ihastuvat asuntoon ja kutsuvat vasten tahtoisen Kallen syömään maani tämän vuokraamaan asunnon. Lohduttoman kallen pasmat menevät sekaisin, kun hänelle kaadetaan viiniä, jota kallen houkuttaisi juoda. 3817. Mustavaarat, kaukovaarat ja

Salatut elämät. Perjantaisin kello 12.30. Siimoren puolella. Muista katsoa nämä jaksot. Eli jaksot ovat. Mustavaarat, kaukovaarat ja internetin vaarat. Saprinan tunti alkaa, saprinan tunti loppuu. Arkun jälkeen on pelkosää, viola ja rakkauden tukikilari. Muista katsoa siimoressa tälläkin viikolla. Kiitos.